Kuvittele tilanne. Olet osa XCOM-organisaation eliittijoukkoja. Maapallon paras, ainoa ja viimeinen toivo avaruuden muukalaisia vastaan. Tutkanne on havainnut tunnistamattoman lentävän aluksen. Hetkeä myöhemmin se ammutaan alas. Sinut ja taistelutoverisi lähetetään tutkimaan törmäyspaikkaa ja varmistamaan, etteivät muukalaiset aiheuta enää lisäharmia. Pimeys on laskeutunut. Joukkueesi jalkautuu kentälle ja pian huomaattekin alas ammutun muukalaisaluksen. Tunkeudutte alukseen sisään, mutta muukalaiset panevat kampoihin. Lopulta saatte aluksen puhdistettua, mutta uhreilta ei vältytä. 3 on joukosta poissa, ja tämä on vain yksi taistelu. Sota on vasta alussa. Tämä on UFO, Enemy Unknown. UFO Enemy Unknown on vuonna 1994 PC:lle ilmestynyt strategiapeli. Yhdysvalloissa peli tunnetaan nimellä XCOM UFO Defense. Ja siitä eteenpäin pelisarja tunnetaankin sitten nimellä XCOM. Pelin on kehittänyt Mythos Games. Pelin pääasiallisena luovana voimana ovat toimineet veljekset Julian ja Nick Gollop. Peli on mielenkiintoinen yhdistelmä genrejä, ja yhdistelmä toimiikin niin hyvin, että peliä pelataan edelleen tänäkin päivänä aktiivisesti yli 30 vuotta alkuperäisen julkaisun jälkeen. Pelin päänäkymänä toimii karttapallo, josta aivan aluksi valitaan paikka ensimmäiselle tukikohdalle. Tukikohtanäkymästä käsin muun muassa rekrytoidaan lisää henkilöstöä, pidetään huolta varastosta sekä käynnistetään uudet tutkimus- ja tuotantoprojektit. Karttanäkymässä havaitaan tutkalla vihollisen lentoaluksia, joiden perään lähetetään hävittäjiä. Kun hävittäjä saavuttaa vihollisaluksen, käynnistyy lyhyt minipeli, jossa voi antaa yksinkertaisia komentoja. Kun vihollisalus ottaa tarpeeksi vahinkoa, se joko syöksyy maahan tai tuhoutuu kokonaan. Maahan syöksyneiden aluksien perään on syytä lähettää XCOM-joukot siivoamaan mahdolliset selviytyjät pois. Tyypillinen UFOn alkupään tehtävä näyttää kutakuinkin tältä. XCOM-joukot on lähetetty joko alas ammutun tai laskeutuneen muukalaisaluksen perään. Sotilaat jalkautuvat kentälle miehistön kuljetusaluksesta ja pian muukalaisaluksesta tehdäänkin havainto. Sotilaat etenevät kohti avaruusalusta, tarkoituksena tunkeutua sisälle ja eliminoida muukalaiset. Pian saadaan kuitenkin ensikosketus viholliseen. Tulittajaksi paljastuu läheisen talon katolla oleva haitallisen vieraslajin edustaja. Valitettavasti alkupään sotilaiden ampumatarkkuus on tasoa, joka saa Stormtrooperit näyttämään olympiatason tarkka-ampujilta. Lopulta vihollinen saadaan hoideltua ja on aika siirtyä avaruusaluksen sisään. Yhden ryhmän edetessä aluksen sisälle, toinen ryhmä lähtee tutkimaan ympäristöä mahdollisten muukalaisten varalta. Ja niitähän sitten löytyykin. Uhreilta ei vältytä. Kampanjan alkupuolella haastavaa on se, että minkäänlaista suojavarustusta ei ole vielä kehitetty. Niinpä tyypillisesti yksi osuma joko tappaa tai haavoittaa omaa sotilasta kuolettavasti. UFOssahan yksi legendaarisimmista ominaisuuksista on se, että sotilaat voi nimetä, mutta itse en siihen alkupelissä jaksa vaivautua, koska näitä äijää nimittäin lakoaa. Onneksi uusia saa värvättyä halvalla. Lopulta viimeinenkin muukalainen saadaan hoideltua, mutta tulos ei ole mairitteleva. 8 hengen ryhmästä vain yksi on jäljellä, ja hänkin vakavasti haavoittunut. UFOssa hienoa on, että se todellakin on Enemy Unknown, ainakin ensimmäisellä pelikerralla. Alussa muukalaisista ei tiedetä juuri mitään, ja jokainen kohtaaminen on jännittävä muutenkin kuin vaikeustason ansiosta. Pian on selvää, että maapallolle hyökännyt muukalaisjoukko koostuu eri alienroduista vähän Halon Covenantin tyyliin.
Välillä kartalta löytyy muukalaisten tukikohtia ja nämä jos jotkin nostavat niskakarvat pystyyn. Ei niitä tukikohtia tietysti pystyynkään voi jättää, joten XCOM gotta do what XCOM gotta do. XCOMin sotilaat lähtevät taisteluun melko vaatimattomalla kalustolla. Rynnäkkökiväärit, pistoolit ja raskaat aseet sekä granaatit ovat tehokkaita ihmisiä vastaan, mutta muukalaisia vastaan ne tuntuvat usein riittämättömiltä. Onneksi jokaiselta tehtävältä tuodaan takaisin muukalaisten teknologiaa tutkittavaksi. Näitä teknologioita voi tutkia tukikohdassa Labran ja tiedemiesten avulla. Pian käyttöön saadaan muukalaisten suosimat plasma-aseet, uusia hävittäjiä sekä suojapanssareita, jotka tekevät tavallisesta sotilaasta huomattavasti kestävämmän. Tässä kohtaa käy usein niin, että hommasta alkaa tulla hieman liian mukavaa. Perusviholliset eivät aiheuta enää suurta haastetta XCOM-sotilaille, joilla on päällä viimeisimmät varusteet. Vielä kun nappaa tehtävään mukaan pari plasmatankkia, niin perusvihollisten raivaustyöt on lasten leikkiä. Tukikohdan pyörittäminen vaatii henkilöstöä, rahaa ja tiloja. Henkilöstö tarvitsee asuintilat, tutkimuslaboratorion ja tuotantotyöpajan. Kaikki kentältä kerätty romu pitää myös saada mahtumaan varastoihin. Kaikkien näiden rakentaminen ja ylläpito tarvitsee rahaa. Pelaajalla on käytettävissään alkupääoma ja lisäksi XCOMin jäsenvaltiot rahoittavat organisaation toimintaa kuukausittain. Jos hommat hoitaa hyvin, niin valtiot pysyvät XCOMin takana ja voivat jopa nostaa maksamiaan summia. Jos taas jäsenvaltiot eivät ole tyytyväisiä, ne saattavat vetäytyä XCOM-projektista ja jopa solmia salaisen sopimuksen muukalaisten kanssa. Onneksi rahaa löytyy myös taistelukentältä. Ylimääräiset alienin ruumiit ja aseet voi myydä ja pelin edetessä niistä saa helposti miljoonia dollareita. Aseet ja ruumiit myös vievät varastotilaa, joka on muutenkin koko ajan kortilla, joten siinäkin mielessä myynti on järkevää. Tutkimusta varten kannattaa toki jättää jokaista alienia vähintään 1 kappale. Ja by the way, älä missään nimessä myy Elerium 115. Sitä ei, toisin kuin monia muita muukalaisteknologioita, ei voi valmistaa itse lisää. Tarvitset sitä parhaiden aseiden valmistukseen sekä parhaiden alusten polttoaineeksi. Monesti pelit alkavat helppoina ja vaikeustaso kasvaa mitä pidemmälle pelissä pääsee. UFOssa tämä menee vähän toisinpäin, sillä peli on ehdottomasti vaikeimmillaan aivan alussa, kun ukkojen taidot ovat huonot ja ne eivät osu mihinkään eikä ole minkäänlaista haarniskaa. Mutta on muukalaisilla muutama ässä vielä hihassa. Perusvihollisten kuten sektoidien ja käärmemiesten rinnalle alkaa ilmestyä uusia vihollistyyppejä, jotka ovat vaarallisempia. Mutonit ovat introstakin tuttuja alieneiden sotilaita, joilla on erittäin hyvä kestävyys. Aseinaan mutonit käyttävät ainoastaan ampuma-aseita, eli niillä ei ole minkäänlaisia PSI-voimia. Huomattavasti pelottavampia vihollisia sen sijaan ovat kryssolidit ja etherealit. Kryssolideja alkaa ilmestyä jossain pelin keskivaiheella ja ne vaikuttavat aluksi suht harmittomilta. Niillä ei ole pitkän kantaman hyökkäystä lainkaan, mutta auta armias jos päästät sellaisen iholle. Muutamalla iskulla se muuttaa siviilin tai XCOM-sotilaan zombieksi. Zombiet on kyllä helppo tappaa, mutta mitä ihmettä? Sellaisen sisältä kuoriutuu uusi kryssolid. Sanomattakin siis selvää, että näitä ei kannata päästää uimaan liiveihin. Etherealit ovat muukalaisten hierarkiassa aivan huipulla ja niihin törmää harvakseltaan, jos koskaan, maapallon pinnalle sijoittuvissa tehtävissä. Lopun kähinöissä muukalaisten tukikohdassa kohtaamiselta ei voi välttyä. Etherealeilla on erittäin vahvat PSI-voimat, joiden avulla ne voivat saattaa XCOM-sotilaat paniikkiin tai vielä pahempaa, ottaa ne hallintaansa. Siitä tulikin mieleen. Otetaan tähän väliin top 3 Blaster Launcher-tapot.
Tässä ollaan ihan viimeisessä tehtävässä ja tyylikkäästi laitetaan hissin kautta kryssalidia suoraan silmien väliin. Tässä taas mun nimikkohahmo vetäsee rennosti miehistön kuljetusaluksen puolelta käärmemiestä dunkkuun blaster launcherilla. Tää on ihan mun ehdoton suosikki. Tässä ollaan Australiassa ja kaveri pistää miehistön kuljetusaluksesta mielettömän siksakin ja suoraan australialaisen pikkukaupan ytimeen, jossa on jälleen kerran kryssalidi. Ja kryssalidi sekä koko kauppa räjähtää tuusan nuuskaksi. Tätä onkin sitten kiva ollut selitellä debriefissä komentajalle, että kyllä herra komentaja, se oli aivan välttämätöntä räjäyttää se koko kauppa tuusan nuuskaksi. Toivottavasti vakuutus korvaa, mutta voi olla, että tää lasketaan force majeureiksi tai joksikin sellaiseksi. Loppupeli on hieman ongelmallisempi ja alkaa tuntua jo vähän työltä. Tässä vaiheessa kampanjaa yleensä rahaa tulee ovista ja ikkunoista ja kaikki mielenkiintoinen teknologia on jo kehitetty. Vihollisen aluksissa on paljon large ja very large tyyppisiä, näiden alasampuminen sekä jälkisiivous ovat isoja ja aikaa vieviä urakoita. Lisäksi päästäkseen hyökkäämään muukalaisten päätukikohtaan täytyy pelaajan saada kiinni riittävän korkean ränkin elävä alien kuulusteltavaksi. Tämäkään ei ihan helppo homma ole ja vaatii myös hieman tuuria. Lopulta pelaajan sinnikkyys palkitaan ja tie marssiin aukeaa. On aika lopettaa tämä sota. Peli huipentuu taisteluun Sydoniassa, joka on Marsissa oleva muukalaisten tukikohta. Tehtävä on kaksiosainen. Ensin taistellaan planeetan pinnalla. Tehtävän voi voittaa joko viemällä kaikki ukot tukikohtaan johtavalle hissille tai eliminoimalla kaikki viholliset. Toisessa vaiheessa ollaan aivan pimeyden ytimessä ja jossain tukikohdan uumenissa sykkii muukalaisten keskusaivo, jonka tuhoamalla koko sota voitetaan. Lopulta aivokammio löytyy ja yksi blaster launcherin ammus räjäyttää puolet huoneesta ja aivot sen mukana. Sota on ohi. Taktisen taistelun pelimekaniikat ovat niin vahvat, että niiden avulla jokaisella pelikerralla syntyy uusia tarinoita. Tukikohdan hallinta tuotekehityksineen taas tarjoaa mukavaa puuhastelua taistelun lisäksi. Uskon, että juuri näissä on syy pelin pitkäkestoiselle suosiolle. Onko sinulla jotain muistoja tai sotatarinoita UFOsta? Jos on, niin paiskaa kommentteihin. Jos et pitänyt tästä sisällöstä, niin käy slämmäämässä Negatumbi. Jos taas tykkäsit, niin voit heittää yläpeukun ja laittaa kanavan tilaukseen. Me nähdään jälleen seuraavalla videolla. Moi!